Pane vaan hyvää. No, pidä se. Hyvä. Hyvä. No, hyvä. Hyvä, pidä. No justi. Joo, hyvä. Hold, yes. Down. Op. And very personal records in double. Op. Easy. Op. Yes. Vielä yksi. Hyvä. Noin. Ja alas. Hyvä. Pidä. Hyvä. No. Rikki vaan. Hyvä. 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 Pidä. Hyvä. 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 Oh.
va. Hyvä. Ja alas. Hyvä. Ja nousee. Hyvä. Kova heitto jaloille. Noi. Alas. Hyvä. Opa-paa. Ja alas. Loppuun saakka. Hyvä. Ja alas. Hienosti. Hyvä. Oi, hyvä. Ja alas. Noniin. Painetta! Ylös! Ylös! Thank you.
Muista se normaali ponnistus sitten. Nyt meni hyvin. Ponnistus ylös. Joo. Ja ylös, ylös. Kunnon heittoja hoida. Joo, hyvä. Pane vaan. Tarkka. Tarkka selän kanssa. Hyvä. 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 Oh, nice. Down. Samanlainen. And up. Hyvä. Ja alas. Down. Niin. First. Second. Keep your back tight. And third. Come up. Yes, good, good.